Hei, kaikki hyvää juuri alkavaa alkuiltaa. Reima on täsmällinen kuten aina 18.01. Muistakaa kysyä Reimalta sitten, että kerro se kolmas esimerkki. Sitten kun on sen aika. Mä olen keskiaikamarkkinoilla tuttu tyyppi. Mä olen myös käsikirjoittanut ne näytelmät, joita pyörii pari kertaa. Ja todennäköisesti viimeinen kerta oli 2019, jolloin ne viimeksi oli kunnolla. 2019 me myös viimeksi oltiin täällä, tässä samassa paikassa, ainakin Reima ja minä oltiin paikalla. Silloin 2 vuotta sitten viimeksi, kun oltiin täällä samassa paikassa, silloin oli vaan katos. Niin pidettiin pienet luennot ja keskustelua yleisotsikolla keskiajan pimeällä puolella. Tulin silloin kertoneeksi siitäkin. Miten keskiajalla joskus jossain, eli ainakin Portugalissa ja Espanjan alueella, ainakin esimerkiksi 1200-luvulla, syntisiä sodomiitteja, eli sen ajan käsityksen mukaisesti vääränlaisia homoseksuaalisuuteen syyllistyneitä, saatettiin jopa hirttää sukuelimistä kuoliaiksi. Ainakin sieltä lähtee se konkreettinen oikea munista hirttäminen. Ja sen ajatuksen perinne silloin vaan, se oli joskus joillekin ihan oikeasti totta. Sillä on vaan vähän tekemistä tämänkertaisen yleisotsikon kanssa, oman tiensä kulkijat, keskiajan toisinajattelijoita ja tekijöitä, koska noissa 2 vuotta sitten kerrotuissa tarinoissa pääosassa ja päätoimijoina eivät olleet oman tiensä kulkijat, vaan ne toimijat, jotka laittoivat ojennuksen ja rangaistukset käytäntöön. Ne toimijat, jotka toimivat tuolloin oman aikansa ja oman maailmansa oikeustajun mukaisesti. Ja oman aikansa ja maailmansa lakeja noudattaen. Ja sitten niitä lakeja ja rangaistuksia käytäntöön pannen. Entä suhteellisen kuuluisa menneisyyden henkilö, Englannin kuningas Edward II? Jälkimaineeltaan kuuluisa. Hän eli 1284-1327 keskellä keskiaikaa. Hallitsi kuninkaana 1300-1327, siis 20 vuotta kuolemansa asti. 43-vuotiaaksi. Jo eläessään hän ehti saada mainetta maineensa huonontuessa. Huonon maineen kelvottomana kuninkaana, joka oli sodomiittikuningas. Tarinan ja juorun ja legendan mukaan hän kuuli niin, että hänet murhattiin vankilassa, jonne hänet syrjäyttämisen jälkeen teljettiin työntämällä kuuma hehkuva rautakanki hänen peräaukkoonsa ja peräsuoleensa syvälle sisään. Ja syrjäytetty kuningas murhattiin tällä tavalla, ainakin oman aikansa yleisen tarinan mukaan. No siitä ei jäänyt arpea, se on se käytännön selitys. Mutta samalla häpäisevä tapa murhata, ikään kuin telottaa siellä vankilassa salaa, tuli selväksi, ja tekotavan symboliikka oli merkitsevä loppu tälle sodomiittikuninkaalle. Sen tarinan, sen jossa on hehkuvaa rautakankea ja peräaukkoja, sen tarinan muistivat ranskalainen kronikoitsija, eli sen ajan historioitsija Jean Froissart. 1480-luvulla, eli semmoiset 150 vuotta myöhemmin, sen tarinan muistivat englantilainen kronikoitsija Raphael Holinshed 1500-luvun lopulla 250 vuotta myöhemmin. Sekä englantilainen näytelmäkirjailija Christopher Marlowe sitten aivan 1500-luvun lopussa ja teki tunnetun näytelmänsä Edward II, joka on muuten myös suomennettu. Tarinassa oli jotakin kutkuttavaa. Se oli hyvä tarina. Hyvä tarina sillä tavalla, että se oli mielekäs kertoa eteenpäin. Mutta eihän sekään kerro oman tiensä kulkijoista varsinaisesti, vaan siinä on ennen kaikkea sitä
tarinaa siitä, miten paha sai palkkansa. Paha sodomiittikuningas sai palkkansa. Vääränlainen sai palkkansa. Jos kuningas Edward II oli sodomiittikuningas. Hän oli toki eläessään oman tiensä kulkija. Niin olivat myös ne kaksi nimeltä tiedettyä kuninkaan suosikkia, jotka ovat jääneet kronikoihin, Piers Gaveston sekä Hugh de Spencer, nuorempi. Aikansa tarinoiden ja juorujen ja sitten legendojen ja uusien juorujen mukaan heidät telotettiin myös, ja se oli tarinan loppu kaikille nyt mainituille kolmelle, nimeltä mainituille kolmelle, oman tiensä kulkijalle. Kaikkien heidän tarinoittensa lopuksi mainittiin sodomia tavalla tai toisella, siis seksuaalinen synti, sen ajan homoseksuaalisuus. Mutta se, mihin nämä tarinat loppuvat, ei ole se, miten ne alkoivat. Ei ollenkaan. Niihin aikoihin, kun prinssi Edward kruunattiin kuninkaaksi, häntä ylistettiin jaloksi, verrattiin kuningas Arthuriin. Siinä aikana siis tiedettiin jonkinlainen silloinen versio legenda kuningas Arthurin legendasta. Kristittynä kuninkaana häntä ylistettiin kristittynä sopivaksi keisariksi kaikille kristityille. Häntä siis ylistettiin sopivaksi pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan keisariksi kruunajaistensa aikoihin. Maine meni vasta myöhemmin, ja ennen kuin se maine meni, kuningas Edward ehti myös rakastua ja solmia ystävyysliittoja. Vielä prinssinä, parikymppisenä nuorena, hän tapasi ensimmäisen nimeltä tiedetyn suosikkinsa Piers Gavestonin. Ja kronikan mukaan, mun suomennos, kun kuninkaan poika, siis tämä prinssi Edward, katsoi häneen, siis Piers Gavestoniin, hän tunsi saman tien niin suurta rakkautta, että astui veljeyden liittoon hänen kanssaan, veljeyden liittoon. Valitsija päätti solmia tiivin suhteen hänen kanssaan elämän mittaisessa rakkauden liitossa kaikkien ihmisten edessä. Gavestonia luonnehdittiin toisessa kronikassa näin. Gaveston on maineikas aatelinen, jonka kuningas oli adoptoinut veljekseen, jota kuningas rakasti kuin poikaansa, jota kuningas piti lähimpänä ystävänä ja liittolaisenaan. Sitten vannottiin valat. Liitto solmittiin kirkossa, koska samalla he jakoivat ehtoollisen. Ihmisten edessä ja, kuten kronikoiden sanonta kuuluu, Jumalan ruumiin jakaen. Silloin kun kuninkaan maine ja suosio alkoi mennä, ja vasta silloin, alettiin puhua ääneen sanomattomista synneistä, joka oli yksi synonyymi sillä ajalla asialle, joka me tunnetaan homoseksuaalisina tekoina. Silloin alettiin puhua ääneen sanomattomista synneistä, ja silloin alettiin puhua sodomiasta. Synnistä miesten välillä. Myöhemmin sama tapahtui uudelleen seuraavan nimeltä tiedettävän suosikin Hugh de Spencer ja nuoremman kanssa. Ystävyysliitot. Niitä on tulkittu, ne olivat pitkä perinne keskiaikaisessa maailmassa. Alkoivat oikeastaan tuolta antiikin puolelta jo ja jatkuivat sitten keskiajan ylikin. Ystävyysliitot saattoivat olla aseveljeyttä. Ne saattoivat olla bisneskumppanuutta. Liittolaisuutta, aatelissukujen liittoja. Sitten niissä hirvittävän usein mainitaan rakkaus ja syvempi rakkaus kuin mikään muu liiton rakkaus. Veljien rakkaus, käytetään varmaan hiukan hämmentävästi myös käsitettä kuin isä ja poika. Rakkautta on monenlaista ja tässä ne menee aika hyvin sekaisin, kun etsitään sopivia sanoja sanoa, mistä oli kysymys.
Sana oli silloin niin tuttu ja niin yleisesti käytetty, ettei sitä katsottu tarpeelliseksi selittää, että se on sitten modernit ja postmodernit historian tutkijat, jotka ihmettelee, että miksei noi avaa tuota auki tuossa tekstissä. Ne vaan puhuu rakkaista veljeistä ja veljeysliitoista. Valaveljet voisi olla suomen kielen sana. Ero isän ja pojan tai veljesten välisen rakkauden kanssa tulee selväksi sillä, että kyseessä on koko ajan oma käsite, valaveljet suomeksi. Ja se nyt sitten kantaa mukanaan aseveljeydestä kaikenmoisiin rakkausliittoihin. Ystävyysliiton liittojen perinteeseen mahtui siis monia mahdollisuuksia. Ja mä nyt tässä ehdotan, ennen kuin ehdottelen vähän muuta, niin ehdotan, että myös vaikka millä tavoilla toisiaan rakastavat kaksi samaa sukupuolta olevat ystävät saattoivat tämän perinteen sisällä kyseenalaistamattomasti solmia elämänmittaisia liittoja. Ja niitä ystävyysliittoja solmittiin sitten myös kirkoissa, niin kuningas Edvardkin teki mahdollisesti vielä silloin prinssinä. Seurakuntien edessä, koska ihmisten edessä, ja kirkossa, koska ehtoollisen jakaen. Homoliitoista ei tietenkään tässä kohtaa puhuta. Kuinka mä nyt kehtaan jotakin homoliittoja tänne edes otsikkoon pistää? No kehtaanpahan vaan. Mulla on kyllä vielä juttuja kerrottavana. Mutta tarkalleen ottaen mistään sellaisesta ei tietenkään ollut kysymys. Ystävyysliitot oli oma käsitteensä, mutta se oli myös oma monenlaisia liittoja sisällään pitänyt instituutionsa, joka oli voimissaan useita satoja vuosia. Ja lopullisesti se kuopattiin vasta 1800-luvulla. Se, mistä monasti puhutaan, ja niin kuin äskeisissäkin parissa mainitsemassani kroniikkapätkässä puhuttiin, niin puhutaan suuresta rakkaudesta tai sitten suurimmasta rakkaudesta kahden ihmisen välillä, elämänmittaisesta uskollisuudesta ja liitosta. Noitahan löytyy sitten myös noita yhteisiä hautakiviä. Kaksi mun vanhaa tutkijana mun vanhaa kamua on tuolta keskiajan Englannin lopulta 1300-luvulta kaksi ritaria, Sir John Glanvoff ja Sir William Neville, jotka hekin aikalaiskertomusten mukaan rakastuivat toisiinsa loppuelämäkseen heti ensinäkemältä. Oli se sitten aseveljeys tai mikä tahansa, niin ystävyysliiton he keskenään solmivat. Toinen heistä meni lisäksi kyllä sitten naimisiin naisen kanssa, toinen ei. He lähtivät yhdessä bisnesmatkoille ja ilmeisesti ensin toinen ja sitten toinen sairastui johonkin tartuntatautiin nykyisen Turkin alueella lähellä nykyistä Istanbulia, silloista Konstantinopolia, ja heidät haudattiin sitten sinne, yhteisen hautakiven alle. Mutta sitten kun toisenlaisessa maailmassa vuonna 1917, tämä hautakivi löytyi ja siirrettiin itse Istanbulin arkeologiseen museoon, jossa se on nykyäänkin, niin arkeologi ja luetteloiden tekijä, italialainen arkeologi, jonka nimestä viis nyt, niin melkein ymmärrettävästi luetteloi tämän hautapaaden sillä lailla, sellaisella luonnehdinnalla, että englantilaisen avioparin hauta, koska siinä on kaksi päätä kuin avioparin päät siinä hautakivessä, ja ne melkein suutelevat. Mutta kai tämä arkeologikin olisi voinut katsoa, että siinä oli kaksi ritaria kypärit päässä, herra jestas. Niistä ei mitenkään toinen voinut olla vaimo. Ei mitenkään. Mulla on kyllä kuvia. Ja sitten oli esimerkiksi kaksi oppinutta Oxfordissa, kaksi John eli Johannes nimistä yliopistomiestä, jotka olivat sen maailman ajan 1300-luvun mukaan myöskin samalla sitten kirkonmiehiä.
he asuivat yhdessä ja elivät yhdessä. Ensin kuoli toinen ja sitten kun toinen kuoli, niin hänellä oli viimeisenä toiveenaan se, että kuten aiemminkin kuollut oli toivonut, hän toivoi, että heidät haudataan yhdessä, koska he elivät koko elämänsä yhdessä ja näin sitten myöskin tapahtui. Se paasi löytyy Oxfordista, sieltä yliopiston vanhalta kirkkomaalta. Perinne ja kulttuurissa elänyt ilmiö, kuten sanoin, eli sinne 1800-luvulle saakka. Aikojen edetessä tiedetään sitten miesparien lisäksi naispareja myös. Se ei kuitenkaan ole enää keskiaikaa, joten siitä sitten jossain toisessa yhteydessä joskus. Olen heistä joskus kertonut, mutta se ei ole nyt tämän asian juttu. Ystävyysliitot oli siis vuosisatainen instituutio ja se, mitä mä teille äsken ehdotin ja muistutan vielä uudestaan, on, että siihen instituutioon saattoi mahtua jotakin sellaista, jota nyt sitten kutsuttaisiin homoliitoiksi. Mutta ei tietenkään silloin. Silloin ystävyysliitot. Mä unohdin mainita, oli tämäkin, että kun kaksi mainittua ritaria, jotka sinne silloiseen Konstantinopoliin haudattiin, niin mulla on ollut käsissäni myöskin lähde sitten seuraavalta vuosisadalta, 1400-luvulta, vaakunoiden tutkijalta, niin kuin heraldiikan tutkijalta, silloin 1400-luvulla. Ja silloin sen aikaisessa kielenkäytössä hän sitten suoraan puhuu siitä, että hän on tsekannut kroniikat. Niissä kerrotaan syvemmästä rakkaudesta kahden ihmisen välillä, kun voi oikein ollakaan. Ja nimenomaan puhuu tästä suomennoksen mukaan voisi sanoa valaveljeydestä, niin että ensin hän oli kirjoittanut muistiinpanoihinsa, että kaksi veljestä, mutta sitten hän on yliviivannut sen veljestä pois siitä muistiinpanoista ja korvannut sen toisella käsitteellä, jota ei tarvinnut selittää, koska kaikki tiesivät, mistä on kyse, ja korvannut sen valaveljet. Mutta tämä siinä suuren rakkauden yhteydessä, yhtä kaikki. Kello ollessa 18.19 minulla on vielä yksi juttu, mutta ei hätää, tähän menee tovi. Pieni tovi, muutama minuutti. Keskiajan lopulla helmikuun ensipäivinä vuonna 1497 Otto di Guardia, eli Otto di Guardia e Balia, lempinimeltään signori Otto, yksi Firenzen kaupunkivaltion lakimiehistä ja rikostutkijoista, kuulusteli kahta miestä Firenzessä. No joo, kahta mieltä ja kahta miestä Firenzessä. He olivat kankaiden ja vaatteiden tekijä, kankaiden ja vaatteiden värjääjä. Mikel di Bruno, hänen ikänsä ei mainita, sekä 22-vuotias apteekkari tai farmaseutti tai molempia, Carlo di Berardo Antonio. Heistä ensin mainittu ja hyvin todennäköisesti vanhempi, Mikel di Bruno da Brulli, todisti kuulusteluissa, että hän oli ollut, linkisen oma käännös, vuosikausia täynnä rakkautta Carloa kohtaan ja että he olivat rakastuneita. Hänen mukaansa Carlo oli hänen puolisonsa ja kuten hänen puolisonsa, ja puolison paikalla ja asemassa. Carlolle Mikel oli tehnyt myös hienon viitan tai kaavun, tämä kerrottiin kuulustelussa erikseen. Ja Mikel antoi Carlolle usein rahaa. Siitä mä en tiedä enempää miksi. Carlo puolestaan kertoi kuulustelussa, että hän pysyi uskollisena Mikelille ja että Mikelin ehdotuksesta he olivat vannoneet valan pyhän kiven ja pyhien evankeliumien kautta sekä vannoneet uskollisuutta siinä, mitä tulee sodomiittiseen pahuuteen.
vannoneet uskollisuutta siinä, mitä tulee sodomiittiseen pahuuteen. Tällainen sanonta sodomiittinen pahuus ei tietenkään, tai hyvin todennäköisesti ei, ole ollut kuulusteltavien suusta. Se viittaa suoraan siihen, että näillä kahdella oli seksisuhde keskenään. Käsite lienee kuulustelijan käyttämä käsite pikemminkin kuin kuulustelijoiden käyttämä. Ja samalla käy sitten ilmi, että nämä toisilleen puolisot olivat järjestäneet mahdollisesti Mikelin kotona hääjuhlat joskus ennen helmikuun alkupäiviä 1497. Juhlat eivät tietenkään olleet viralliset. Ei sellaisia voinut olla, kun tässä oli sanalla sanottuna mukana myös se sodomia pahuus. Eli se, että heidän välillään oli seksuaalinen suhde. Muun suhteen lisäksi. Mutta epävirallisina tekoina ja toimina, mitäpä muuta tämä oli kuin oman tiensä kulkemista. Ohi oman ajan lakien ja asetusten. Ohi oman ajan oikeustunnon, sen yleisen oikeustunnon, ja myös ohi oman ajan uskonnollisten opin kappaleiden ja ohi sen oman ajan avioliiton sakramentin. Sehän on ollut jonkinlainen proto-anarkistinen teko silloin siinä maailmassa. Kuulustelupöytäkirjan mukaan se kuitenkin tapahtui. Ja samalla on mahdollista, että pyhitetty kivi, toki on mahdollista, että se viittaa kirkkotilaan. Saattoihan sellaisessa, siis kirkossa, kaksi ihmistä vannoa omaa tietään kulkevina myös sellaisia asioita, joita ei välttämättä tarvinnut kertoa muille, että mitä vannottiin. Tai sitten heillä oli alttari Mikelin kotona, mikä ettei. No, se oli kuitenkin kuulustelu, joka varmasti olisi voinut kiinnostaa myös inkvisiittoreita. Tässä tapauksessa kyseessä oli rikostutkija ja lakimies, joka oli valtion palveluksessa. Ja varmaan Firenzen kaupunkivaltion kannalta hyvä niin, että kyseessä ei ollut inkvisiittori, koska nyt saatiin antaa maallisia rangaistuksia. Ja ne oli Firenzen kaupungin valtiolle hyvä juttu, koska molemmat saivat sakot. Karlo sai sakkoja. 50 guldenia eli kultapenniä. Ja tänne tullessa yritin vielä ottaa selvää, että kuinka paljon rahaa tuo on. En saanut selvää, pahoittelut. Jonkun verran kuitenkin, sen verran, että sitä pitää maksaa jonkun aikaa. Mikel, se todennäköisesti vanhempi, oli mitä ilmeisimmin myös vauraampi. Ja hän sai sakkoja kolminkertaisen määrän, 150 kultapenniä. Ja osan siitä sitten sai oikeuden päätöksen mukaan maksaa myös muulla tavalla kuin rahana, joka Mikelin kohdalla tarkoitti eittämättä vaatteita, kankaita, tekstiilejä. Nuorempi, vähemmän sakkorangaistusta saanut Karlo karkotettiin 2 vuodeksi. Mikeliä ei karkotettu ollenkaan. Sitten heistä ei tiedetä enempää. Ainakaan vielä. Mutta he ainakin tekivät sen, mistä ei tarvi vääntää sitä peistä sitten niin paljon, että mikä se on se tulkinnallisuuden taso jossakin ystävyysliitoissa. Nämä kaverit puhuivat toisistaan puolisoina. Ja sillä selvä. Sen pituinen se.